Sauli, miten se meni ennen iltaa? Tältä lavalta niinku kaikesta ihan vähän lapasesta näytti ihan pikkasen muistuu, mutta niinku ihan kuuluu kaikille ihan kiva ollut. Kuulemaan olen kiva. Näin se on aina töiden jälkeen, kun sitä rentoutuu vai mitä? No näin se on kuule vähän näin just. No niin. Hei, mennään asiaan. Täällä Satu haluaa tietää ihan teiltä kaikilta kolmelta, eli sama kysymys. Miltä tuntuu julkisuus? Auts, se kertoo kaikki. Sattuuks välillä? Näin se on vaan auts. Näin se vissiin sitten on. No, Niko. No me ollaan Saulin kanssa semmosia aika sosiaalisia, niin sit me vaan jutellaan ihmisten kanssa, kun ihmiset haluaa juttelee. Kun me niinku sit ollaan niiden kanssa. Välillä se voi toki ärsyttää sit, kun mä lähden vaikka mun kaveriporukalla johonkin ihmiset sopii jotain suuntaan, ja sit mä lähdin olla niin Mikä tää nyt vastaa? onhan se kivaa. Mä tykkään ihmistä. Näin on mut menkää kavereiden kanssa vaikka mökille Sinisalo kanssa. Todellakin. Näin tehdään. Noin, hyvä. Entäs Sauli? En mäkin tiedä sillä, että mä välillä itse mietin ja nytkin mietin sitä, että mitä ne tässä istutaan oikeesti, koska en mä niinku muittelen, että mä oon julkisuus, niin mä oon julkisuus. No, elämä maistunut, mutta tässä istutaan ja mietin, että miksi. Joo, ja on se kiva pääsee sivuille. Mä tiedän, että ensi viikon Seiskassa on nimittäin Sauli kotiesittely tulollaan. Paljastetaan sen verran, eli voitte mennä kurkkimaan Seiskasta, miltä näyttää Sauli koti. Mun upeat 34, mitä mä omistan. Kuule, kattokaa siellä, kun liittyy koko Seiskaan tähän pelkkää mun kotiin. 34. Tää on tehty tyyliin silleen kuin MTV Cribs, et siellä niinku esitellään ihan kaikki nuo. Mä just ajattelin, että mä sitä uima-allas-osastoa esittelen siellä ollenkaan. Se oli kuule rempassa ja kuule ei mitään autoja kaikki, et se on pelkkä se yksi kerros kuule, minkä mä esittelin siellä. Hei, tää jatkuukin Saulille. Täällä on se 2 kysymystä, samaa kysymystä. Reiska sekä Mimmi haluaa tietää, että no sä et varmaan saa kertoa, kuinka paljon voittorahoista jäi sulle ja paljonko vei verottaja, mutta mikä adjektiivi kuvaisi parhaiten sulle jäänyttä rahamäärää? No, kumminkin silleen, että kun mä sanoin tällä, että mä lähdin taloon, niin mulla oli 47 senttiä tilillä. Että kumminkin adjektiivi, niin voi sanoa niin silleen, että rahakas on rahakas, joo. Mutta voin sanoa sen verran vielä, että voin kertoa tässä teille kaikille, että täällä Suomessa on sellainen palkintavero, joka verottaa melkein puolet palkintosta. Että siitä ei kumminkaan jäänyt, että melkein puolet lähti sitten pois. Mutta kumminkin ihan hyvin, niin ne on kumminkin säästössä, että asunto on vaikka säästön rahaa. No niin, Nikolta kysyy Niko Leppänen täällä, että antaisitko sä Marttina Aitolehden leikata hiukses uudelleen? Tästä on tullut puhetta. Mä oon sitä mieltä, että sen naisen ei nyt pidä enää noin kampaan tehdä yhtään. Et ihan tuli vähän tyhmän näköiseksi tosta ja... No... Ehkä se saa naisten hiuksia leikkaa, mut mä en ainakaan näe omaa pitää. Täällä Ville kysyy Susannalta, että oleks sä ollut joskus Miss Suomi? Ilmeisesti epätietoinen, mutta kerro nyt. Kauheen epätietoista systeemeistä. Mä oon ollut vuoden 1994 Miss Suomen finalisti. Cesar Suomen meitä finalisti. Porukkaa ilmeisesti on ulkoisesti, kun ei ole sitten tietoinen. Kyllä. Sitten täältä kysytään... Hetkinen vaatioita kysymyksiä, nämä paljat mä en sekaisin. Täällä kysytään Nikolta, Kippa kysyy, että mikä auto sulla on? Mulla on tämmönen kuule Mazda 323 GTR. Ihan Saksasta on tuotu. Erikoinen. Oho, Niitä ei Suomessa kuin alle 10. Värisenä musta tietenkin. Sitten täällä kysytään, myös Kikka jatkaa Saurilta, että onko sulla mitään lemmikkieläintä? Ei oo. Meidän porukalla on 2 rottweileria, niin ne on niitä mun lemmikkejä. Mutta niin mulla itse kotona ei sille mahdollista. Mut Niko tulee joka päivä mulla aina, kun mä oon silleen katon tonne sisäpihalle, niin siellä on Niko autostartissa, niin kuule siellä on lemmikkieläin. Ei oo täällä. Se Timo Tolikalla, niin se tulee joka päivä kylälle.